Kiviainestuotantoa pyörittävää avioparia ei Suomessa tapaa kovin usein. Lammilainen Aleniuksen pariskunta on sellainen ja vieläpä pitkään alalla toiminut. Konealan otsikoihin pariskunta pääsi hankkimalla loppuvuodesta 2017 Kiviainestuotantoon Suomen suurimman Hyundai-pyöräkuormaajan, Hyundai 980. Koneessa on vakiomallista poikkeavasti kaivosmallin jäähdytetyt akselit ja suurempi vastapaino. Siksi kokonaispainoakin on 35 tonnia ja kauhassakin kulkee parhaimmillaan melkein puolet koneen painosta, eli 15 tonnia. Juha Alenius hoitaa telakoneelta hankitun murska- ja seulalinjan syöttöä jo 9000 tuntia ajetulla Hyundai 290:llä. Ja vaimo Helena Alenius on saanut käskettäväkseen paitsi Suomen suurimman, myös Hyundain suurimman pyöräkuormaajan. Yrittäjäpariskunta Helena ja Juha Alenius ovat siirtyneet aikanaan maataloudesta koneurakointiin ja ovat olleet telakoneen asiakkaina nyt parikymmentä vuotta. Yrityksellä on 4 Hyundai-kaivukonetta ja kiviainestuotannossa 2 Hyundai-pyöräkonetta. Pyöräkoneesta pienempi HL770 hankittiin Helenalle syntymäpäivälahjaksi. Niin, sehän on Helenan syntymäpäivälahja. Mikä? Toi pienempi pyöräkuorma ja toi vanhempi, toi Hyundai 770. Lehti oli silloin synttäreillä. Niin, me pidettiin tuossa Tuuloksen kapakammailla 50-vuotispäiviä silloin ja lehderei oli siinä. Ja me tehtiin kolmen aikaan yöllä toi konekauppa. Juotiin konjakkia ja tehtiin konekauppa. Ja eikä se nyt ihan sillä reisulla se kauppa sillä lailla, kyllä sitä tehtiin jo pitkän aikaa etukäteen, mutta siellä se niin kuin käteltiin sitten silloin yöllä. Hyundai HL980 on kunnioitusta herättävän kokoinen ja nopea. Koostaan huolimatta se on rekisteröity myös tieliikenteeseen. Järeämmässä niin sanotussa kaivosakselistossa on suurempien jarrujen lisäksi myös öljyn jäähdytys ja suodatus. Hyvä ominaisuus jyrkissä rinteissä, kuumilla keleillä ja täysillä kuormilla. Moottorina on Scanian välijäähdytetty lähes 13-litrainen, 283-kilowattinen suorakuutonen. Vaihteistona on momentin muutimella varustettu 5-vaihteinen täysautomaatti. Hyundai kulkee maksimissaan 40. Vaihteisto vaihtaa suunnan ja alueen pehmeästi, ja kulku on koosta huolimatta kevyen näköistä. Oikealla kädellä on kuormaajan sähköisesti esiohjattu kolmivipuhallinta, jossa kolmas vipu on lisähydrauliikalle. Oikeassa pylväässä keskellä on Hyundai 980 oma 7-tuuman kosketusnäyttö, sen yläpuolella vaakanäyttö ja alapuolella vaakaprintteri. Kosketusnäytön alla olevassa painikerivistössä on edelleen osa koneen toimintojen ohjauksesta. Koneessa on myös rasvari, lisälämmitin ja LED-valot. Yrittäjäpariskunta on tehnyt töitä yhdessä aina. Maatilalta koneurakointiin vaihtunut yrittäjyys on pitänyt pariskunnan tiiviisti yhdessä ja yhteisiä vuosia on kertynyt enemmän kuin voisi arvata. Ja seuraava tarina on tosi. Meillä on kohta 56 vuotta oltu niin kuin tunnettu, niin kuin me ollaan samana päivänä synnytty ja samassa paikassa, niin silloin vielä Lammilla oli sairaala. No katos. Niin, ja siellä vielä 62 vuonna, ja mehän oltiin siellä sitten jo niin kuin vierekkäisissä sänkyissä, että kyllä me sillä tunnettu ollaan, mutta oli vaan sillä lailla huono, kun siihen aikaan nuo pinnasängyt ei päässyt, ei mahtunut välistä. Ei ollut kosketusetäisyyttä. Niin, mutta 82 me ruvettiin niin kuin nyt sitten oleen yhdessä. Ja joo. Niin, koulussa, samalla luokalla oltiin kansalaiskoulussa. Niin, me oltiin kansalaiskoulussakin samalla luokalla. No just kyllä, joo. Sillä lailla niin tunnettu ollaan. Niin, vähän katsellut koko ajan siihen. No joo, minä olen katsellut juuri.